Terve vaan. Tässä vähän ihmettelen ja mallailen tulevia kuvioita. Suunnilleen tästä 30 metriä tonne päin, niin olisi tämmönen kaistala, jolla pitäisi alkaa kohta sitten kevättalvella tekemään jotain. Siinä on aika paljon raitaa. Siinä on muutama koivukin, mutta enimmäkseen siinä on tuota raitaa. Eli pajua. Aika paljon. Tämmönen. Sitten kun tässä on tämmönen mielenkiintoinen pellon heitto tai tämmönen kohta, niin tähän sitten pikkuhiljaa saa alkaa istuttelemaan uutta puustoa, uusia taimia. Se tulee sitten vasta keväämällä. Se menee tosiaan tuossa ton metsän reunassa se raja, se 30 metriä suunnilleen tuosta. Mistä mä nyt käppäilin? Siinä on yksi männyn taimikin joukossa näköjään. Kaikki melkein tommosia vanhoja pajuja, mitä tässä löytyy. Että jättääkö noita sitten vaikka säästöpuiksi linnuille ja muille ötököille, noita isompia, ja koivut jättää ja kaikki muut sitten nyppäsee pois. Että siinä on hetkeksi aikaa hommaa tommosessa vesakossakin. Pieniä kuusia täällä on ihan suht kivasti. Vähän turhankin laajasti ja sillain. Mä en oikein tiedä, miksi tässä on ollut tämmönen pelto. Tämähän on niinku jotain maatalousmaata, että tässähän ei ole ilmeisesti mitään viljelty. Ainakaan vuosiin, että tämä vaan jatkuu samanlaisena tänne. Siinä on suht paksu toi koivu. Ja kyllä tässä niin kuin kieltämättä haastetta ja työtä riittää. Että se on ihan kiva, että on sitten tekemistä. Siinä on muutama kuusikin, joka mahtuu tuohon 30 metrin kaistaleeseen, mutta muutenhan täällä näiden muutaman kuusen jälkeen niin alkaa noita raitoja ja pihlajoita sitten olemaan lisää. Ja paljon lahonnutta puuta, joka on jäänyt sille sijoilleen, että täällä mä luulen, että kymmeniä vuosia ei ole paljon sahailtu. Että kaikki jääneet niille sijoilleen, mihinkä on kaatunut. En tiedä, mitenkä tää tässä menee. Että kun katsoo tän pitäisi mennä suurin piirtein suoraan tän kaistan. Siinä on joku lintu aterioitu ilmeisesti. Kun katsoo tuonne suoraan, niin se on hyvin tämmöstä aukeeta. Muutama iso piilaja siellä keskellä. Vähän jo pystyyn kuivaneetkin. Onko kellään mitä ideoita, mitä tämän kanssa tehdään? Että lyödäänkö vaan taimia täyteen ja toivotaan parasta?
tosta muutama kuusi veksiä. Sillai. Siinä on kyllä saanut kasvaa aukko paikalta, niin on tullut komeita paksuja puita. Hän ei sinänsä sillä ketään häiritse muuta kuin siinä vaiheessa, kun ne alkaa kaatumaan jonkun päälle. Niin. Siinäkin paksuhko pihlaja. Mutta jännä, että vaikka tässä on näitä kuusia aika laillakin ympärillä, niin siitä huolimatta niin täällä ei ole taimia. Että onko tää sitten niin sakea metsä tai siis kesällä, kun puut on lehdessä. Että ne eivät tänne sitten saa tarpeeksi valoa vai? Mikä siinä on sitten? Syynä. Paljon on pikkuranka. Juuri. Mä en ole ihan satavarma, että onko tää enää tää reuna enää sitten niin sanotusti oikealla puolella, mutta siinä on kans kaatuneita jonkin verran. On täällä joskus joku saha käynyt. Kyllä tässä niinku kaiken maailman lahottajat on kyllä saanut hommia. Siinä on jätetty tää. Se on siististi sahattu. Mutta riippuen vähän puulajista, niin kyllähän tääkin on ollut jo useamman vuoden täällä maastossa. Että sitten on tämmösiä suhteellisen aukeita alueita, jos ei ole sit mitään muuta kuin näitä pihlajia ja muutama koivu ja sit tämmöstä vesakkoa tässä. Et kyllä siinä muutaman taimen saa dude pistellä. Aikamoista aarniometsää. Unpi. Sielläkin on tämmönen joukko kaatuneita puita.
Tää nyt ei oo ihan täysin, ei tää oo vielä niinku suotakaan, että ei sentään kengät upota, mutta tää on aika tämmöstä rehevää maastoa, sanoisinko. Tuolla on ilmeisesti tuolla takana toi kuivunuppuu, niin se on noita kirjanpainajan toukan oivalluksia. Ne tekee tommosta jälkeen yleensä, että kuusi kuivaa tolleen pystyy. Se on se kirjanpainajan trademark. Täällä alkaa sitten seuraava toi metsäsara sit jollakin. Noita liinoja. Siinäkin on. Kuuset napsahdelleet poikki tuulessa. Siinä mä olin jättänyt, kun olin vähän mittailun, niin tää oli ilmeisesti se, tää kepakko tässä, niin se sara tonne päin, mistä me tultiin. Että aika lohdutonta, lohduttomalta näyttää. Tuossa on sitten, tää on jo naapurin puolta tää. Täällä on tehty jo suunnitelmat. Suunnitelmat jo valmiiksi. Se on omalla tavallaan ihan kiva, että näitä isoja puita sitten säästellään täällä metsässä. Ei kaikkeen lanata. Tuollakin on toi iso koivu. Säästetään. Jos vaan toi kuski huomaa sen nauhan, niin. Täällä on sitten tää meidän päätepiste ilmeisesti. Se kulmapiste. Laitos käyn. Merkkaamassa. Siinä on kaivettu esiin tämä kulmapiste. Tässä on toi maanmittauslaitoksen merkkikin. Mut joo, tämmöstä savottaa luvassa jossakin vaiheessa. Hommia riittää.